hyvää, nostakaa käten yhteen, tää saa kiinni, eikä pitkä sitä teosta tulee. Mikä on tunnelma tänään Tampereen? Stara hengailee tällä kertaa Tammerkosken sillalla kesätapahtumassa Tampereella. Keli ei ole mikään ihan paras mahdollinen, mutta kesämeininki on kuitenkin silti käsin kosketeltavissa. Elassi, siellä on shortsit jalassa. Moro! Moro! Mä oon kato vetänyt tälleen nää niinku Levi and the Leavings henkisesti. Vaikka huhtikuun alusta, syyskuun alku, pitää silti vetää rohkeasti shortseissa, vaikka aurinko paistaisikaan. Mitäs toi kommandopuoli? No se on enemmän noiden lämpimien maiden heini. Täällä joutuu ehkä muuten paleltaan vähän. Kyllä, kyllä. Mitäs on kesää muuten? Ei paljon muuta. Studiossa ihan hirveä vääntö päällä. Fintelligenssiä nyt tehdään kovaa ja hyvältä näyttää ja hyvältä kuulostaa ja kohta paukkuu. Koska paukkuu? Sanotaan, että tämän heinäkuun lopulla paukkuu. Ah. Kyllä. Paukkuuko siinä vaiheessa sinkun muodossa ja levy sitten joskus joulumarkkinoille? Joo, näin olisi suunnitelma. Että lähdetään vähän silleen rauhallisemmin taas rakentaa, ettei ihan saman tien levyä pihalle eikä me olla sitä ihan valmiiksi vielä saatukaan. Että tässä samalla vielä sitten tehdään, mutta kun keikat alkaa sitten elokuusta, niin pitää saada jotain uutta matskua ilmoille kanssa. Eikö teidän ensimmäinen keikka, niin oliko se jossain Tampereen suunnalla vai Pipefestissä? Itse asiassa meillä oli Pipefestissä on se ensimmäinen keikka. Se on elokuun eka viikonloppu. Sitten siitä kaksi viikkoa myöhemmin on täällä Tampereella se Blockfesti. Ne on semmoiset isommat tapahtumat siinä. Niitä odotellessa. Mitä on luvassa? Ja kyllä pääpaino me just suunniteltiin ne keikat, niin kun, tai tehtiin vähän trackilistaa, niin kyllä pääpaino tulee silti olemaan niin meillekin itselle niin tärkeillä vanhoilla klassikkobiiseillä varmaan. Siinä on jotenkin niin itsellekin niin suuri tunnelataus kaikissa niistä, kun niitä, nyt kun ollaan treenattu ja tolleen noin, niin ne tuntuu ihan järjettömältä vetää niitä silleen, että niinku, ei edes itsekään oikein muista, miten hienoa, millaisia biiseistä on tullut joskus tehtyä. Niinku. Mutta kyllä siellä niinku kaikki hitit tullaan kuulemaan kyllä. Mahtavaa. Siellä on ihan jättiklassikoita kuitenkin. Kyllä. Stockholm, Helsinki, Heruuksen, vaikka mitä. Ei. Mitkä näistä on henkot sun, lähinnä sun omaa mieltymistä? Mitkä on niinku isoimpia sun mielestä? Kyllä mä luulen, että esimerkiksi just semmonen vanha, tai keikoille ennen toimi aina törkeä hyvin tää Tän Tahti, joka oli semmonen niinku Suomi hiphopissa aika ennennäkömätön semmonen nimenomaan kädet ilmaan vääntö. Ja se toimii ihan törkeä hyvin. Sitten Heruuks on kyllä semmonen kanssa, että mä odotan nyt paljon, että siitä saadaan varmaan aika paljon enemmän irti nyt tällä kertaa vielä. Kyllä niitä on hyviä. Sit viime rundin, tai siis silloin Fintelligenssin viikon rundin isoin biisi ehdottomasti oli kuitenkin Kaikki peliin. Et sitäkin on aina ollut ihan törkeä siisti esittää. Kuinka kauan siitä nyt on äkkipäätään laskettuna, kun Finkulta viimeksi tullut sinkku kautta levy kokoelma? 5 vuotta aika tarkalleen. 5 vuotta oltiin paussilla ja nyt se on niinku 5 vuoden paussi. Meitsi kerkis tekee 3 levyä, H kerkis tekee 1 levyä. Mutta ei ollut ehkä hyvä syy. Niin, no mulla oli tavallaan, se on ehkä meidän stylikin ollut se, että mä teen vähän äkäsemmin kaikki. Mitäs teidän soundi nyt, kun tosiaan on tullut näitä äijällä 1 levyä, sulla 3 levyä, niin vaikuttaako se tähän Fintelligenssin soundiin? Sit onko se ikään kuin jotenkin aikuistunut tai kehittynyt johonkin tiettyyn suuntaan? Ehdottomasti ainakin kehittynyt, että me ollaan kummatkin studiotyöskentelyssä niin törkeästi menty eteenpäin ja silleen, että ollaan mun levyiltä esimerkiksi on tavallaan se, mitä sieltä on kaavittu mukaan, on enemmän just se, että sovittamistaili ja sitten ne niin kuin live-muusikoita ja tolleen. No ei välttämättä niiden biisien tyyli yhtään, mutta niin kuin. Ja sit H-puolelta on sit taas se niin kuin semmonen vankkumaton se semmonen 90-luvun räppisoundi, joka on kuitenkin kummallekin meille tosi tärkeä juttu, niin se on edelleen pysynyt mukana kyllä. Ja soundi on kyllä tosi paljon varmaan aikuisempaakin kanssa. Toivottavasti ei liian kuitenkaan. Ei. Kyllä pieni virne pitää olla aina silleen. Niin kuin bilemeininkiä kuitenkin. Joo. Mekin halutaan tehdä paljon keikkaa ja vetää isoja showta, niin kyllä sinne pitää laittaa semmosikin biisejä, mitkä toimii sit niinku, ettei ihan liian vakavissa. Niinpä. Kesä vierähtää teille siis aika pitkälti tuolla studion pimeissä uumenissa, mutta varmaan jotain muutakin ehtii tehdä. No, keikkaa. Se on sit niinku toinen puoli. Mulla on viikonloput vielä ihan siellä Pipefestiin asti, niin kaikki viikonloput omaa keikkaa sitten. Et vaihdetaan vähän niinku lennosta ja muuten mä oon yrittänyt ottaa easy ja tossa noin niinku rauhoittunut ja vähän kävin lomailemassa kanssa tolleen. Missä päin? Mä olin Kreikassa itse asiassa. Oltiin pikkuselle viikon reissulla, oli aika huippumeenikin. Lepposaa. Joo, chillata pitää jo osaa kanssa. Tänään on hyvä, kun on päiväkeikko, meillä ei ole illalla mitään, niin nyt pääsee ottaa illan easy sille kanssa, että tarvii hötkyillä.
Tällä samalla paikalla järjestetään hetken päästä Tammerfest-niminen jättimäinen kesätapahtuma. Minkälaisia Tammerfest-muistoja sulla on? Mulla on hyviä muistoja, ne on aina ollut ihan huippuja. Mä muistan silloin, kun oli ne yhdet isot räppibileet silloin yhden kerran, mikäköhän sekin oli. Mikäköhän vuosi, mä muistan, me vedettiin Fintsujen kanssa silloin siellä Ratina-mestoilla, niin oli aika on ollut tosi hauskaa. Tampere yleensäkin on keikkakaupunki ihan mahtava, että on tarpeeksi lähellä ja sitten täällä on hyvää jengiä. Sulla on kuitenkin Tammerfest-kokemusta jo entuudestaan, niin mikä olisi sun tärppi tämän vuoden Tammerfestiin? Ei välttämättä tarvi olla edes bändi, vaan ihan paikka, fiilis, grilli, mikä tahansa. No meitsi on supporttaa tuota Saha-meininkiä nyt aika isosti. Silleen, että siellä oli kuulemma, ne oli varmaan aika isot kemut sumplinut sinne varmasti silloinkin, niin kannattaa mennä väijy sinne. Ehdikö sä tulla tänä vuonna ollenkaan käymään Tammerfesteillä? Yritetään ehtiä. Toivottavasti jos tiedät kohtaa tästä näitä, jos mennään ohi, niin sit varmasti pysähdytään kyllä. Parille sopalta. Kyllä. We'll be right back.